Tämä on Suomi, jossa lapset ja nuoret odottavat kuukausia saadakseen apua mielenterveyden oireiluun. Tämä on Suomi, jossa hoitajat uupuvat ja vaihtavat alaa. Tämä on Suomi, jossa yhteiseen hyvinvointiin tarkoitettuja varoja hupenee suuryritysten voittoihin. Tämä on Suomi nyt, mutta näin ei tarvitse olla. Me Vasemmistoliitossa haluamme Suomen, jossa jokainen lapsi, nuori, aikuinen ja ikäihminen voi luottaa siihen, että hänestä pidetään huolta. Me haluamme, että jokainen ammattilainen voi tehdä työnsä kunnolla ja saada työstään reilun korvauksen. Yhteiset varat tulee käyttää meidän kaikkien hyvinvoinnin rakentamiseen. Meillä on kaikki mahdollisuudet pitää toisistamme parempaa huolta. Hyvinvointi vaatii tekoja. Valitse Vasemmisto.